Ja Heltti on hyvä. Kiitos. Haluaisin vaan tuoda semmoisen kommentin esille, että jos me nyt katsotaan vaikka Fiskassia tässä Raaseporin kokonaisuudessa, tämä alue ei ole se ulosmuuttoalue, tämä on alue, johon ihmiset haluaa. Ja tämä on aika tasapainosta ja hyvä olla ja elää. Tämä on alue, missä ihmiset ovat valmiina myöskin pendelöimään 160 kilometriä päivässä joka ikinen päivä vuotta, koska täällä on jotain, mikä on sen arvosta. Ja onhan tämä kaunis alue, ja tämä on niin kuin historiallisesti merkittävä ja näin, mutta ei nämä puitteet ole se, minkä takia ihmiset täällä haluaa olla, vaan se yhteisö. Ja se yhteisö on semmoinen, mitä pitäisi osata vaalia. Niitähän ei siellä kauppakirjoissa vaalita. Ja se, että jos se yhteisö otetaan pois esimerkiksi Vilneesissä tai ajetaan tavalla tai toisella pois, niin eihän se paikka enää ole houkutteleva. Tämä yhteisö voisi olla olemassa ihan missä tahansa. Tämmöisiä kauniita paikkoja on Suomessa vaikka kuinka paljon maailmalla. Mutta kun sen yhteisön merkitystä ei ymmärretä, ja se myöskin, että minulta on kysytty, että kun olen kuitenkin ihan hyvä tuloinen ja kunnon veronmaksaja, että minkä takia mä en esimerkiksi haluaisi täältä hankkia tonttia ja taloa. Olen asunut 11 vuotta vuokralla ja aion tulevaisuudessakin asua vuokralla. Mua ei kerta kaikkiaan tällä hetkellä kiinnosta laittaa rahoja johonkin tonttiin ja taloon jollain alueella, koska mä en tiedä, että onko 5 vuoden päästä enää sitä yhteisöä, jossa mä haluan elää. Ei mua kiinnosta ne rahalliset ja muut, että nämä ihmiset täällä kiinnostaa. Ja jos sitä ei nähdä tässä kaikessa myllerryksessä, ja että se on se arvo, ja että jotain täällä on semmoista, mitä voisi ehkä, että jos tämmöisiä yhteisöjä olisi niin kuin muuallakin Raaseporissa, niin kyllä sinnekin ihmiset sit haluaisi. Ja se myöskin, että on vahva yhteisö, niin se säilyttää sen historiallisen ja sen ympäristön, koska ihmiset haluaa pitää siitä puolta ja seisoo sen puolella. Tämä yhteisö on nyt saanut niin ostotarjouksia. Jarakkalan kunnanvaltuuston puheenjohtaja otti yhteyttä ja 2 muutakin yhteydenottoa on tullut, että tulkaa meille asumaan. Mutta teillä oli vielä kädet pystyssä, muistan Harrilla ja Samilla. Niin puheenjohtaja, onko sitten lopetettu, että se oli loppulausuntojen aikaa? No kun ei aika pitkä lausunto, mutta 8 alkaa sellainen, sitten otetaan pääsymaksut pois lähtiessä, sen jälkeen täällä vielä. Se ei ole mitään. Tänne lopuksi olisin sanoa, että se on selkeästi tuossa esille, että päätöksenteon uudistaminen, hallintokulttuurin uudistaminen, avoimuus, päätöksenteko ja kunnan eri osien tasapuolinen kohtelu. Mä haluan tiivistää oman hoitoni tähän. Se oli hyvä. Sitten Sami oli. Joo, kaikki saa sanoa yhtä lyhyen puheenvuoron. Sitten mä voin niputtaa vielä. Mä mietin ensin kommentoida siihen Vilneesit heittyvät kommentoidaan yhteisöllisyyteen, koska tuossa kun muutettiin tuohon Gumneesiin, siinä koen itse yhteisöllisyyttä siinä. Siinä on ihmisiä, meidänkin talo ostettiin alkuperäiseltä rakentajalta vuodelta 2007 ja siinä on ihmisiä edelleen, jotka on asunut 60-luvun loppupuolta, 60-luvun puolesta välistä. Nyt se vaihtuu, mutta se yhteisöllisyys siellä säilyy, mielestäni se on tärkeä vaali. Ja on se sitten yhteisö Fiskassa, mutta se on erilaisia ne yhteisöjä. Nyt oli kaupunki on täällä Fiskasissa tehty maankäyttösopimuksen Fiskas-yhtiöiden kanssa. Se on positiivinen asia. Täällähän rakennetaan jatkuvasti tulevainen vuosien kantoja rakennettu leikkipuistoon ja poispäin. Tänä vuonna on toistaiseksi myyty 9 tonttia tällä alueella ja tavoite on 10 tonttia vuosi. Eli todennäköisesti se tavoite täytyy tänä vuonna ja toivottavasti myös ensi vuonna. Eli tällä kyllä on hyvät mahdollisuudet kehittyä ja meidän täytyy olla iloisia siitä, että meillä on iso pörssiyhtiö, joka tosiaan vaalii tämän kylän, että monet muut kylät Suomessa, jos ei ole samanlainen kylä, niin tänne on satsattu paljon rahaa ja se on ihan iloa liikkua täällä kesäisin ja katsoa näitä mahtavia korjattuja rakennuksia, mitä täällä löytyy. Ja toivottavasti 10 vuoden päästä tämä kukoistaa täydellisesti koko alue. Mika.
No ole pian jotain, jos on kommentoida. Sitten mä olen näille kyllä vuorossa. No näistä vuokra-asuntojen myynnistä sen verran vielä sanon, että mun mielestä kaikilla alueilla Fiskarsin ruukki on kylä. Ja on tärkeää, että on mahdollisuus semmoiseen niin kuin monipuoliseen sosiaaliseen rakenteeseen. Ja kaikilla ei ole mahdollisuutta eikä edes halua rakentaa taloa. Et mun mielestä on ihan hirveän tärkeää, että kylässä jossa on 600 ihmistä, että on myös mahdollisuutta asua vuokralla. Että ihmisiä saapuu yksinäisiä ihmisiä tai nuoria perheitä tai pariskuntia, yrittäjiä, joilla energia ja rahat menee siihen yrittäjyyteen tai siihen perheen perustamiseen. Joo, ja tämä on ihan älyttömän tärkeää. Sen takia mun mielestä on ihan käsittämätöntä, että tästä kylästä häviää vuokra-asunnot kokonaan. Tai lähes kokonaan. Sitten Maija-Liisa, ole hyvä. Ja kiteytys. Tähän kunnalliseen päättämiseen avoimuutta ja läpinäkyvyyttä, sitä ollaan niin kuin rautakangella saatava. Jos emme saada sitä vaalien kautta, niin sitten tällä Raaseporin alueella täytyy asukasaktiivisuus entisestään vaan nousta. Ja sitä varten sitten tehdään uusia rakennuksia. Perustetaan muun muassa, ja toivon mukaan se onnistuu, Raaseporin kylät, Raaseporin Pyy-Arjola, jolle hankitaan sitten semmoista statementtia, että jos me saadaan ääntämme kuuluvia valtuustojen ja edustuksellisen demokratian kautta, niin sitten täytyy vaan toimia toisella tavalla. Ja vielä loppuun, mä toivoisin, että joku veisi Muuraiselle semmoisen viestin, että toimisi sillä tavalla vastuullisesti nyt omissa jutuissansa, kun Fiskars-yhtiö on toiminut omassa ruukissaan. Ja sitten Normaali hyvä. No semmoinen asia, kun jatkossakin varmaan säästämisen tiellä joudutaan, niin pantaisi myös niin kuin huomioon sille, että mitä enemmän keskitytään näitä palveluja, niin pitäisi myös tätä joukkoliikennettä kehittää. Esimerkiksi Fiskarista niin ei ole lauantaisin ja sunnuntaisin minkäännäköistä joukkoliikennettä mihinkään. Se pitäisi olla tietysti päivällä, mullakin kouluaikana ja sitten myös iltaisin, että pääsisi harrastuksiin. Että nämä kansanopistot on myös tiukkenevan talouskuurin alla. Ja ne on mahdollisesti järjestää ja varmaan saataisiin niistä käytettyjä, kunhan tehdään järkevästi. No, munkin on, että avoimuus on tärkeää. Mä toivon itse, että se tulee nyt näitä vaalien, mitä ainakin nyt vaalikenttä näyttää, niin se on tulossa. Sitten mitä koskee Fiskari, niin mä sanoin, että kyllä tämä säilyy, kun vaan tehdään tarpeeksi viisaita päätöksiä. Ja sama Villesi on tila, kun tehdään sielläkin samalla tavalla laillisen puitteissa ja viisaita päätöksiä. Sitten mä sanoin, että esimerkiksi Pohjan kirkonkylä, siellä on mukava asua, kun me vielä lopettaisiin maksaa 600 000 € tuohon vuokratalo, missä nyt johto istui Tammisaaressa, ja otettaisiin Pohjan kunnantalo, missä lämmitetään ja se on tyhjä, mutta korjattu 500 000 €. Tässä puoli vuotta sitten. Että tämmöisiä juttuja, niin elätään lopettaa. Mä kotin miettiä, mitkä ovat keskeisiä asioita. Mulla on 5 asiaa, mitä mä oon kuullut. Tylsiä puolia on se, että kaupunginjohtaja Morten Johanssonille ei voida mitään, koska hän on niin voimakas henkilö, että vaikka kaupunginhallituksessa on toistakymmentä henkilöä, niin hän päättää, mitä hän tekee, ja niin häneltä ei saada mitään valtaa hänen esimiehelle kaupunginhallituksen jäsenille. Se oli tylsä juttu. Sitten toinen tylsä juttu mun mielestä on se, että lainvastainen kaava Vilneisissä on niin ok valmistella valtuutettujen, koska ei sitä uskalleta tehdä mitenkään muutenkaan. Että olkoon sitten, että alueelliset viranomaiset tekevät ne ikävät päätökset, mitkä valtuutetut ei pysty valtuustossa. Tämä on ihan karsetta kuultavaa. Positiivisia asioita on se, että veroprosentti nousee. Se tarkoittaa sitä, että me saadaan vähän lisää kaupungin kassaan rahaa. Ja ennakoin sitä, että ei se ehkä ihan 1% nouse, mutta että ehkä puolikas sitten vaan. Ja ruuhkaisuudet menee mahdollisesti uusiksi, että se oli ainakin sitä henkeä, että eihän niitä kauppoja nyt tässä synny, että katsotaan vaan, mitä putkahtaa ensi maanantai kaupunginhallituksen listalle, mutta hyvin epätodennäköistä on, että siellä on nimiä alla papereissa. Ja sitten se, mitä katsotaan, miten 4 vuoden päästä on käynyt, mutta tämä hallintokulttuurin avoimuus, että kauheasti te siitä nyt puhutte.
Tähän siis nauhoitetaan ja videoidaan ja tämä Kiitos teille. Sitten, joo. Pieni kommentti tähän vaan, että ei ole meitä täällä, kun nostetaan veropresidentti, vaan se on seuraava valtuusto. Tai meidän valtuusto nyt. Te päätätte siitä. Se ei voi päättää tässä. Olette te siellä päättämässä. Mutta mä sanoinkin, että se oli positiivinen asia. Kiitos teille, että olitte